uusi laulu, maan ääristä ylistäkää. Herralle uusi laulu, nyt kiittäkää nimeään. Laulakaa uusi laulu ja kunnia kuninkaan. Herralle uusi laulu, nyt kiittäkää nimeään. Halleluja, halleluja, uusi laulu Herralle. Halleluja, halleluja, uusi laulu Herralle. Halleluja, halleluja, uusi laulu Herralle. Halleluja, halleluja, uusi laulu Lohduttakaa minun kansani, sanoo teidän Jumalanne. Lempeästi sille puhukaa, Jerusalemille kertokaa. Pakkotyö on päättynyt ja syyllisyys on sovitettu. Kaksin verroin Herra sitä kurittanut on. Raivatkaa autiomaahan Herralle tie. Tasoittakaa Jumalalle valtatie. Täyttyköön notkot, alentukoot huiput, mäet madaltukoot, vuoret tasoittukoot. Unnia Herran ilmesty meille, kaikki saavat nähdä, näin on Herra puhunut. Nouse korkealle vuorelle, nousi korkealle vuorelle. Ja ilossanoma, Sion tuo ja ilossanoma. Jerusalem äänes korota, Jerusalem äänes korota. Älä pelkää Juudan julistaa. Teidän Jumalanne tulee itse voimassaan, hän hallitsee ja hankkimaansa laumaa omaa paimentaa. Raivatkaa autiomaahan Herralle tie. Tasoittakaa Jumalalle valtatie. Täyttyköön notkot, alentukoot huiput, mäet madaltukoot, vuoret tasoittukoot. Unnia Herran ilmesty meille, kaikki saavat nähdä, näin on Herra puhunut. Raivatkaa autiomaahan Herralle tie. Tasoittakaa Jumalalle valtatie. Täyttyköön notkot, alentukoot huiput, mäet madaltukoot, vuoret tasoittukoot. Unnia Herran ilmesty meille, kaikki saavat nähdä, näin on Herra puhunut.
Shalom, everyone. Shalom kaikille. Oh, okay, thank you. My name is Stuart Winograd. Minun nimeni on Stuart Winograd. I'm a born-again, spirit-filled follower of Yeshua. Ja olen uudesti syntynyt ja hengellä täyttynyt Jeshuan seuraaja. A messianic Jewish rabbi. Messiaaninen juutalainen rabbi. And co-founder of a ministry called Reach Initiative International. Ja sellaisen palvelutyön perustaja tai kanssaperustaja kuin Reach Initiative International. Along with my beloved wife who is also here, Chantal. Mun rakkaan vaimoni Chantalin kanssa, joka on myös täällä paikalla. I want to encourage you to support the ministry of TV7. Ja mä haluaisin nyt rohkaista teitä tukemaan tätä TV7 palvelutyötä. You know, behind every organization, behind every ministry, there are human beings. Koska jokaisen järjestön ja palvelutyön takana on tietysti ihmisiä. And it's these people that form the vision and the character of that ministry. Ja ne ihmiset ovat ne, jotka luovat ikään kuin sen näyn ja sen luonteen sille palvelutyölle. And over the years, as we have gotten to know Marty and Mirja, the founders of TV7. Ja kun me vuosien varrella olemme oppineet tuntemaan Marttia ja Mirjaa, jotka ovat TV7 perustajia, we have found them to be people who sincerely love the Lord. Niin olemme huomanneet, että he ovat ihmisiä, jotka rakastavat Herraa vilpittömästi. People of integrity. Heillä on tämmöistä integriteettiä, rehellisyyttä. And people who want to see the kingdom of God expand in Finland and around the world. Ja he haluavat nähdä Jumalan valtakunnan leviävän sekä täällä Suomessa että ympäri maailmaa. Everywhere I go in Finland, minne hyvänsä mä menenkin Suomessa, when I talk to different people from different denominations and different Christian flows, kun mä juttelen ihmisten kanssa eri kirkoista ja eri seurakunnista, when I mention I'll be doing a broadcast with TV7, niin kun mä mainitsen, että mä oon menossa ohjelmaan TV7, over and over again people say, oh, that's just such a wonderful work. God's done such miracles through that niin work. ihmiset melkein aina sanovat, että se on niin ihmeellinen työmuoto ja Jumala on tehnyt suuria ihmeitä sen kautta. And not only will you get quality Christian broadcasting, biblical-based Christian broadcasting, Etkä ainoastaan saa TV7 kautta laatuohjelmia ja semmoisia raamattuun perustuvia ohjelmia. but as a Jewish person, Vaan myöskin juutalaisena ihmisenä I'm so grateful that TV7 is a friend to the Jewish people and to the nation of Israel. Mä olen todella kiitollinen siitä, että TV7 on juutalaisten ja Israelin kansan ystävä. You can call 0600-100-77. Ja te voitte soittaa tähän numeroon 0600-100-77. And you will be making a €10 donation right away. Ja sillä tavalla voitte noin 10 eurolla osallistua ihan heti tähän tukemiseen. Stand with TV7. Eli seisokaa TV7 rinnalla, God is using this TV station. koska Jumala käyttää tätä TV-asemaa. Shalom. Shalom. Tämä meidän seuraava laulumme kehottaa virittämään palavaksi lahjat Jumalan. Jumala on antanut niin paljon meille lahjoja. Ja joskus ajattelen näin, että voi kun minulla meni niin myöhään, että itse rohkaistuin ottamaan käyttöön ne lahjat tai niitä lahjoja, joita Jumala oli jo vuosikymmeniä sitten antanut. Tämä laulu, Tahdon virittää, syntyi tässä syksyn aikana ja menee näin. Tahdon virittää mä palavaksi lahjat Jumalan. Tahdon sytyttää mä loistavaksi liekin pimeään. Tahdon todistaa mä Herrastani, missä olenkin.
want to share with you a message tonight that I believe is an important message, a strategic message. Mä haluan tänä iltana tuoda teille semmoisen tärkeän viestin ja myös semmoisen strategisen sanoman. The title of this message is God's Strategic Plan for the Redemption of Mankind, Mysteries of the Spirit Uncovered. Ja sen otsikko voisi olla Jumalan strateginen suunnitelma ihmiskunnan lunastamiseksi ja hengen salaisuuksien paljastaminen. You know, as a Messianic Jewish rabbi and as the leader of an international Messianic Jewish ministry, I have a real burden to see my people come to salvation in Yeshua. Eli messiaanisena juutalaisena rabbina ja myös tällaisena kansainvälisen järjestön ja palvelutyön johtajana mulla on todellinen taakka siihen, että mä näkisin oman kansani juutalaisten pelastuvan. And I have a real desire to see the people of Finland and of all nations come to know the lover of their soul, the one and only Savior, Ja mulla on Yeshua. myös taakka siitä, että sekä suomalaiset että muut kansat saisivat tulla tuntemaan Jeshuan, joka on meidän sielujemme rakastaja. When we minister to Israelis in India and in different parts of the world, Kun me palvelemme israelilaisia Intiassa ja eri puolilla maailmaa, yes, Israelis are all over the place, eli israelilaisia löytyy joka puolella, not just in the land of Israel. ei ainoastaan Israelista. We see a hunger burning in their hearts to fill that empty place. Niin me näemme heidän sydämissään sellaisen nälän. He haluavat täyttää sen sisäisen tyhjyyden. And we know that empty place in our hearts, whether Jew, Gentile, no matter who you are, can only be filled by the Messiah of Israel, Yeshua. Ja me tiedämme, että se tyhjä paikka meidän sydämessä, keitä me sitten olimmekaan, niin sen voi täyttää vain juutalaisten Messias, Yeshua. He is the only one with the authority to forgive us our sins and to set us free from the bondage of sin and death. Ja hän on ainoa, joka voi antaa meille syntimme anteeksi. Ja hän on ainoa, joka voi vapauttaa meidät synnin ja kuoleman orjuudesta. He is the only one with the power to restore our fellowship with our Creator, the God of Israel, the God of heaven and earth. Hän on ainoa, jolla on voima palauttaa se suhde meidän ja Israelin Jumalan ja koko maailmankaikkeuden Jumalan välillä. And as I was telling Risto, and thank you for the music today, Kun mä sanoin jo Ristolle aikaisemmin, kiitos muuten musiikista tänään, I was telling him and some others earlier today, niin mä kerroin hänelle ja joillekin muille aikaisemmin, I don't sing. minä en laula, My wife doesn't even let me sing in the shower, mun vaimoni ei anna minun edes suihkussa laulaa, although she's becoming more merciful because I'm getting closer to singing in tune. mutta hän on armahtavaisempi nykyään, kun minäkin alan vähän parantua tässä laulamisessa. I don't dance or play a musical instrument, Minä en tanssi enkä soita mitään instrumenttia, but I'm a strategic thinker. mutta mä olen semmoinen strateginen ajattelija. And God uses each man and woman in their area of gifting. Ja Jumala käyttää jokaista miestä ja naista sillä heidän oman lahjakkuutensa And alueella. because He's made me a strategic thinker, Ja koska Jumala on tehnyt minusta strategisen ajattelijan, He gives me downloads from the Scripture and by His Spirit, niin hän niin kuin lataa Raamatusta henkensä kautta minuun about strategic things. tällaisia strategisia asioita. And so I believe the message that I'm sharing with you tonight Ja mä uskon, että se viesti, jonka mä teille haluan tuoda tänä iltana, is critically important for Jewish people, on kriittisen tärkeä sekä juutalaisille critically important for Christian people, että kristityille and critically important for the people of the nations that do not yet know Yeshua's love and salvation. ja myös niiden kansojen ihmisille tai niille ihmisille, jotka eivät vielä tunne tätä Jeshuan rakkautta ja pelastusta, joka meillä on hänessä. In Matthew chapter 15 verse 24 we read something very unusual. Matteuksen 15. luvussa on sellaiset epätavalliset sanat. And to correctly understand what Yeshua, Jesus, is saying in this passage of Scripture uncovers an important strategic mystery. Ja se, että me ymmärrämme, mitä Jeesus tarkoitti, kun hän sanoi tällä tavalla, niin se avaa meille semmoista strategista salaisuutta. Let me give you a little context here.
Katsotaan ensin vähän sitä asiayhteyttä. There's a Canaanite woman that comes to Yeshua. Eli se kanaanilainen vaimo tuli Jeesuksen luo, Matteus 15. And Yeshua does not answer her a word. Ja Jeesus ei vastaa sanaakaan hänelle. And then he says something that is shocking. Ja sitten hän sanoo jotain aika shokeraavaa. Verse 24 of Matthew 15. Jakeessa 24. I was sent only to the lost sheep of the house of Israel. Jeesus sanoi, että ei minua ole lähetetty muiden kuin Israelin huoneen kadonneiden lampaiden luo. After he says this, he has some additional interaction with the woman. Ja sitten hän käy keskustelua vielä sen naisen kanssa. And he has mercy upon her. Ja armahtaa häntä. But she is one of the very few non-Jewish women, non-Jewish individuals that Yeshua ministered to while he was on the earth. Mutta tämä nainen oli yksi niistä hyvin harvoista ei-juutalaisista ihmisistä, joita Yeshua palveli ollessaan maan päällä. He almost exclusively ministered to the people of Israel, the Jewish people. Hän melkein yksinomaan palveli juutalaisia ihmisiä. And out of his own mouth he says, I was sent only to the lost sheep of the house of Israel. Ja hän itse sanoi, että minut lähetettiin vain Israelin huoneen kadonneiden lampaiden tykö. Now this is a little strange. Eikö tämä ole vähän kummallista? What do you mean you were sent only to the lost sheep of the house of Israel? Mitä sä nyt tarkoitat, että sinut lähetettiin ainoastaan Israelin huoneen Jesus, kadonneiden lampaiden luo? Yeshua, aren't you the savior of all people? Etkö sinä, Jeesus, olekaan kaikkien ihmisten pelastaja? Don't you care about everyone? Etkö sä välitäkään kaikista? Why do you say these words? I was sent only to the lost sheep of the house of Israel. Miksi sä sanot tällä tavalla, että ainoastaan Israelin kadonneiden lampaiden luo? It's a strategic mystery. Se on strateginen salaisuus, Because it is true koska se on totta, that Yeshua loves the people of Israel, the Jewish people. että Jeshua rakastaa Israelin kansaa, It juutalaisia. is true that the people of Finland he loves very much. Ja se on totta, että hän rakastaa myös suomalaisia hyvin paljon. It is true that he died not only for the Jewish people, but for the people of every nation under heaven that would receive him. Ja se on totta, että hän kuoli ei ainoastaan juutalaisten, vaan kaikkien ihmisten puolesta, jotka ottavat hänet vastaan. So why would you say I was sent only to the house of Israel, Yeshua? Miksi sä, Jeesus, siis sanot tällä tavalla, että ainoastaan Israelin kadonneiden lampaiden luo? Let's take a look at Jeremiah 31 to help us to uncover this strategic mystery. Mutta katsotaan Jeremian lukua 31. Ehkä sieltä löytyy jotain apua meille. I am going to read chapter 31, verses 31 and forward. The time is coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah. It will not be like the covenant I made with their forefathers when I took them by the hand to lead them out of Egypt, because they broke that covenant, though I was a husband to them, declares the Lord. This is the covenant I will make with the house of Israel, declares the Lord. I will put my Torah, or my teachings that have the force of law, that's the best translation for Torah. I will put my Torah, or my teachings that have the force of law, in their minds and in their hearts, and I will be their God, and they will be my people. Eli Jeremiasta 31. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. En tee sellaista liittoa kuin se, jonka tein heidän isiensä kanssa silloin, kun tartuin heidän käteensä viedäkseni heidät pois Egyptin maasta. Sen liiton he rikkoivat, vaikka minä olin ottanut heidät omikseni, sanoo Herra. Mutta se liitto, jonka minä teen Israelin huoneen kanssa tulevina päivinä, sanoo Herra, on tällainen. Minä panen opetukseni, eli Toorani, heidän sisimpäänsä ja kirjoitan sen heidän sydämeensä. Ja niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. They will be my people. Yes. So, hundreds of years before Yeshua came and sealed the new covenant with his blood and
his resurrection, Eli satoja vuosia ennen kuin Jeesus tuli ja ikään kuin sinetöi sen uuden liiton omalla verellään ja ylösnousemisellaan. the Jewish prophet Jeremiah says Juutalainen profeetta Jeremia sanoo, that God will make a new covenant with who? eli Jumala tulee tekemään uuden liiton kenen kanssa? With the house of Israel, Eli Israelin kanssa, with the Jewish people. Israelin huoneen, juutalaisten kanssa. Sounds like almost the same thing that Yeshua was saying. Eli tämä kuulostaa vähän samalta kuin se, mitä Jeshua sanoi. This new covenant is directed toward the house of Israel, the house of Judah. Eli tämä uusi liitto on suunnattu Israelin ja Juudan huoneelle. And God said he's going to make this new covenant with the Jewish people because they broke his first covenant. Ja Jumala sanoo, että hän tekee tämän uuden liiton heidän kanssaan, koska he rikkoivat sen ensimmäisen liiton. And he loves them so much Ja hän rakastaa heitä that niin he's going to give paljon, them a better covenant. että hän antaa heille paremman liiton. This time he's going to write his teachings on their heart by the Ruach, the Spirit of God. Eli tällä kertaa hän kirjoittaa opetuksensa heidän sydämeensä oman henkensä kautta. So that we would all know him and he will be our God. And we Niin, will että be me his kaikki people. voisimme tuntea hänet. Hän olisi meidän Jumalamme, me olisimme hänen kansansa. And you say, Rabbi Stewart, Ja nyt sä saatat sanoa, että no Rabbi Stewart, this is very perplexing. tämä on aika kummallista. Everything seems to be focused on the Jewish people. Eli kaikki tuntuu nyt keskittyvän vaan juutalaisiin. What about us? Entä me? Us Gentiles, Entä me the pakanat? people of the nations. Entä me Where do kansojen we come edustajat? in? Mihin me sovimme? Don't worry. No ei kannata huolestua. God always had you on his heart as well. Jumalalla oli aina myös teidät sydämellään. However, God has a strategic plan. Mutta Jumalalla on strateginen suunnitelma. You see, when God chose Abraham Kun Jumala valitsi Abrahamin and he built the nation of Israel out of his descendants, ja rakensi sitten Israelin kansan Abrahamin jälkeläisistä, the scriptures make clear what God's purpose was. niin Raamattu tekee selväksi sen, mikä oli Jumalan tarkoitus. And what was that purpose? Mikä se tarkoitus oli? Purpose one, he loved the people of Israel. Ensinnäkin hän rakasti Israelin He kansaa gave them his teachings, ja antoi opetuksensa his heille, covenants, liittonsa heille, his promises, lupauksensa his heille, presence, läsnäolonsa heille, so that they would know him niin että he tuntisivat and that hänet they would be his people. ja olisivat hänen kansansa. Things didn't always work out the way God wanted. Eivät asiat aina menneet sillä tavalla kuin Jumala olisi halunnut. Sadly, sometimes my people rebelled against God and followed the ways of the pagans and the Gentiles. Ja valitettavasti minun kansani kapinoi Jumalaa vastaan ja seurasi pakanoiden teitä. But God never gives up. Mutta Jumala ei koskaan luovuta. God has a purpose. Jumalalla on tarkoitus. God has a strategy. Hänellä on strategia. You see, in another purpose for the Jewish people Toinen tarkoitus juutalaiselle kansalle was that we would bring the light of the God of creation, the God of Israel, to the idol worshiping peoples of the nations. oli se, että me toisimme Jumalan valon niille epäjumalia palvoville kansoille. One of the purposes of the Jewish people was to bow the knee to serve the nations. Eli yksi juutalaisen kansan tarkoitus oli se, että he kumartuisivat ja notkistaisivat polvensa ja palvelisivat toisia kansoja. To bring to you Ja toisivat teille the truth of the one living God. totuuden yhdestä elävästä Jumalasta. The God who identifies himself as the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Siitä Jumalasta, joka antaa itselleen nimen Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin The Jumala. God of Israel. Israelin Jumala. And so, his strategy unfolds. Ja näin hänen strategiansa alkaa pikkuhiljaa avautua. Israel was always meant to be his covenant people. Israel was always meant to bring the good news, the light of the God of creation to the nations. Eli Israelin oli aina määrä olla hänen liittokansansa ja Israelin tarkoitus oli sitten tuoda hänen valoaan maailmalle ja maailman kansoille. So Jeremiah says, Eli Jeremia sanoo, I'm going to make this new covenant. että minä teen uuden liiton. Yeshua comes Jeshua tulee to fulfill this scripture. täyttämään sen kirjoituksen.
And what does he say? Ja mitä hän sanoo? I was only sent to the lost sheep of the house of Israel. Minut lähetettiin vain Israelin huoneen Why? kadonneiden lampaiden luo. Miksi? Because they are a strategic people. Koska he ovat strateginen kansa. I will restore them to God. Minä palautan heidät Jumalan luo. And they will be blessed. He saavat siunauksen. And they will be filled with my ruach, my spirit. Ja he täyttyvät minun hengelläni. And then I will send them Ja sitten minä lähetän heidät to the people of the nations kansakuntiin to bring the good news. Viemään hyviä uutisia. This was God's strategy. Eli se oli Jumalan strategia. And so that's exactly what happened. Ja juuri niin tapahtui. Yeshua came, Jeshua tuli and thousands upon thousands of Jewish people followed him. ja tuhansittain juutalaisia ihmisiä seurasi häntä. Our leaders Meidän johtajamme rejected him. hylkäsivät They hänet. were envious. Olivat They were kateellisia. actually a corrupt group of guys. Ja he olivat aika korruptoituneita kavereita. They were envious. He olivat They saw him kateellisia as a threat to their religious political power ja näkivät Jeesuksen uhkana omalle poliittiselle and probably vallalle. to their pocketbooks. Ja että se vaikuttaisi heidän And so they handed him lompakkoihinsa. over to the Roman governor to be crucified. Ja niin he antoivat hänet roomalaisten käsiin ristiinnaulittavaksi. But thousands of simple Jewish people and some of the leaders loved him. Mutta tuhannet juutalaiset ihmiset rakastivat häntä ja myös jotkut And johtajista. after he rose from the dead and ascended into heaven, Ja kun hän nousi kuolleista ja astui ylös taivaisiin, perhaps the greatest or one of the greatest revivals in the history of what we call the church occurred amongst the people of Israel, the Jewish people. niin ehkä yksi suurimmista herätyksistä, mitä kirkkohistorian aikana on ollut, tapahtui nimenomaan Israelissa juutalaisten How do I know keskuudessa. this? Mistä minä sen tiedän? I read the scriptures carefully. Koska mä luen Raamattua Let me tarkasti. illustrate for you quickly here. Eli jos nopeasti katsotaan, In Acts chapter 2, niin apostolien tekojen 2. luvussa, I'm going to just summarize real quickly here. mä ihan vaan tiivistän nopeasti. Verse 1, it says it's the day of Pentecost. Ensimmäisen jakeessa, 2. luvun ensimmäisessä jakeessa sanotaan, että oli Pentecost is the helluntai. Jewish feast of Shavuot. Se oli juutalainen Shavuot-juhla siis. Shavuot is one of 3 feasts that Moses said the children of Israel should go up to Jerusalem to worship. Eli se oli yksi niistä 3 juhlasta, jota oli määrä mennä viettämään Jerusalemiin. Passover, Oli pääsiäinen, Shavuot, Pentecost, helluntai and the third is Sukkot ja Tabernacles. sitten 3 on tämä Sukot, In verse lehtimajajuhla. 5, and you can take notes because I don't have time to read it all. Ja te voitte panna ylös, minulla ei ole aikaa näitä kaikkia käydä It läpi. says there were staying in Jerusalem God-fearing Jews from every nation under heaven. Mutta 5. jakeessa puhutaan, että siellä oli juutalaisia kaikista kansoista taivaan alla. They were obeying Moses. He tottelivat Moosesta. Then Peter is filled with the Spirit. Ja sitten Pietari täyttyy And hengellä. verse 14, he says, fellow Jews. Ja jakeessa 14 hän sanoo juutalaiset Verse miehet ja 22, he naiset. says, men of Israel. Ja jakeessa 21 hän And in puhuu verse Israelin 41, we see the result miehistä. of his preaching. Ja sitten me näemme in verse 42, 41. 41 sen tuloksen Pietarin saarnasta. Those who accepted his message were baptized, and about 3,000 were added to their number that day. Eli ne, jotka ottivat Pietarin sanat vastaan, niin heitä kastettiin noin 3000 ihmistä sinä päivänä. 3,000 who? 3000 ketä? I was sent to the lost sheep of the house of Israel. 3,000 Jews come to faith in one day. Eli 3000 juutalaista tuli uskoon yhtenä päivänä. Soon after, Ja pian sen it says there jälkeen were 5,000 men, not including women and children. oli 5000 miestä, lisäksi naisia ja lapsia. In Acts 6:7, we read an astonishing scripture. Ja sitten apostolien tekojen 6. luku 7. jae sanoo. So the word of God spread, the number of disciples in Jerusalem increased rapidly, and a large number of priests became obedient to the faith. Jumalan sana levisi ja menestyi, opetuslasten määrä kasvoi Jerusalemissa suuresti ja myös suuri joukko pappeja tuli uskolle kuuliaiseksi. The word of God spread rapidly, Jumalan sana levisi number of nopeasti disciples multiplied, ja opetuslasten and määrä a number of priests came to the moninkertaistui. faith. Ja monta pappia tuli uskoon. Which priests? Mitä pappeja? Hindu priests? No, Hindupappeja? they weren't there.
Ei siellä Catholic hindupappeja priests, they ollut. didn't exist yet. Katolisia pappeja ei ollut olemassa, Jewish priests. vaan juutalaisia These were pappeja. some of the same men who betrayed him. Nämä olivat niitä samoja miehiä, jotka olivat pettäneet Jeesuksen. Yeshua is doing what he said he'd do. Jeshua teki siis sen, mitä hän sanoi tulleensa tekemään. He's restoring the house of Israel. Hän palautti, ennalleen asetti Israelin huonetta. Not all, Ei kaikkia. not all accepted, Eivät kaikki but it ottaneet was a great vastaan, revival. mutta suuri herätys The Jewish tapahtui. Encyclopedia says Juutalainen tietosanakirja sanoo, that there were approximately 100,000 minim, or these followers of Yeshua, eli oli noin 100 000 näitä Jeesuksen seuraajia. in Jerusalem and Judea alone. Jerusalemissa ja Juudeassa By the end of the first pelkästään century. ensimmäisen vuosisadan loppuun It was a mennessä. tremendous revival. Se oli valtava herätys. It is estimated that at minimum the Jerusalem congregation was 20,000 born again, spirit-filled Messianic Jews. Ja on arvioitu, että se Jerusalemin seurakunta käsitti ainakin 20 000 uudesti syntynyttä, hengellä täyttynyttä Acts messiaanista juutalaista. 21:20 talks about myriads of Jews, tens of thousands of Jews that followed Yeshua. Ja Acts apostolien teot 21:20. 21.20 puhuu siitä, että oli joukoittain juutalaisia, jotka seurasivat Jeesusta. And then these Jewish followers of Yeshua, Ja nämä juutalaiset Jeesuksen seuraajat, the apostles, apostolit, the disciples, opetuslapset, they began to get the revelation and understanding that Yeshua wanted them to fulfill the strategic purpose. he alkoivat saada ilmestyksen siitä, että Jeshua halusi heidän täyttävän sen strategisen tarkoituksen. And they began to go to the nations, Ja he alkoivat mennä the Gentiles, kansakuntiin, at the pakanoiden risk luo. of their lives. Ja he riskeerasivat oman Because the henkensä, nations had their own gods, their own idols. koska kansoilla oli omat jumalansa, And they didn't epäjumalansa. want this God of Israel. Eivätkä he halunneet tätä But these Israelin Jewish Jumalaa. disciples were so moved by the love of Yeshua Mutta Jeesuksen rakkaus niin liikutti näitä juutalaisia opetuslapsia, that they ran to the Gentile nations että he juoksivat to sinne bring the good pakanakansojen news of the pariin. God of heaven and earth, the God of Israel, who loves them and will set them free from the bondage of Satan, sin, and death. Tuomaan niitä hyviä uutisia maailmankaikkeuden Jumalalta, juutalaisten Jumalalta, joka rakastaa ihmisiä ja haluaa vapauttaa heidät saatanan kahleista ja kuolemasta. Now, many things happened in history after that. Monia asioita tapahtui historian Some of them kuluessa. very unfortunate. Ja jotkut olivat hyvin Some onnettomia of them that hindered God's purposes. ja estivät Jumalan You know, tarkoituksia. God's will is not always done on earth. Koska Jumalan tahto ei aina toteudu maan You päällä. know, if you as a husband lie to your wife, God's will was not done then. Eli jos sinä vaikka aviomiehenä valehtelet vaimollesi, niin ei Jumalan tahto siinä tapahdu. But God keeps moving and wrestling with mankind to get his will done. Mutta Jumala edelleen ikään kuin painiskelee ihmiskunnan kanssa niin, että hänen tahtonsa toteutuisi. And I want to tell you, Ja mä haluan sanoa, we live in the day again. me elämme nyt jälleen niitä A aikoja. strategic moment, another strategic moment in history, Taas sellaista strategista historian hetkeä, when God is restoring the Jewish people again. jolloin Jumala on ennalleen asettamassa juutalaista kansaa. I'm one of them. Ja minä olen yksi In heistä. Israel in 1948, Israelissa vuonna there was approximately 1948 100 Messianic Jews. oli noin 100 messiaanista juutalaista. Today we estimate something around 15,000. Ja tällä hetkellä heitä on arviolta noin 15,000, It's just the 15 000. beginning. Se on vasta It's just alku. the beginning. Se on vasta alku. And why is this important to all of us? Ja miksi tämä on tärkeää meille kaikille? You see in Romans chapter 11 verse 11, Roomalaiskirjeen 11. God luvussa gives you Gentiles a purpose. jakeessa 11. Jumala antaa teille not your pakanoille only tarkoituksen. Se ei ole teidän ainoa But it's tarkoituksenne, one of your purposes. mutta se on yksi niistä. And he says salvation has come to you Gentiles to make Israel envious. Että pelastus on tullut pakanoille, että juutalaiset tulisivat kateelliseksi. He says, if their transgression, meaning the transgression of the nation of Israel, not every individual Jew, Jos heidän rikkomuksensa, siis Israelin kansan rikkomusta, on Roomalais 11.12, meant spiritual riches for the world, on maailmalle rikkaudeksi, how much greater will
their fullness, the fullness of the Jewish people again bring spiritual riches to the world. Niin kuinka paljon enemmän heidän täyteytensä tuo hengellisiä rikkauksia maailmalle? God loves win-win. Jumala rakastaa tällaisia win-win, eli voitto-voittotilanteita. God loves win-win. Jumala haluaa voittaa. I want to show you how this is a win-win-win-win for God. Ja mä haluan näyttää, että miten tämä tilanne nyt tuo Jumalalle moninkertaisen voiton. Every Christian should take hold of this purpose. Eli jokaisen kristityn tulisi tarttua tähän tarkoitukseen. Every church should take hold of this purpose. Ja jokaisen seurakunnan. To invest from a heart of love. Ja sijoittaa rakastavasta sydämestä käsin. To invest from a heart of love. Sijoittaa rakkaudesta käsin. Your prayers. Teidän rukouksia. Your deeds. Teidän tekoja. Your finances. Ja teidän varoja. To see the people of Israel saved, revived in our day. Siihen, että Israelin kansa pelastuu. Saved and revived. This is God's strategic plan. Tämä on Jumalan strateginen suunnitelma. And here's the wins. Ja tässä on nyt ne voitot, jotka Win siitä seuraa. number one. You're Ensimmäinen. obedient to pay a love debt back to Israel according to the scriptures. Te olette ensinnäkin tottelevaisia, kun te maksatte takaisin sen velan Israelille. Win number two. Ja sitten toinen voitto. Through your heartfelt investment, Se teidän sydämestä tulevan sijoituksen kautta. you will participate with the Holy Spirit in reviving the people of Israel. Niin te saatte Pyhän Hengen kanssa olla osallisia Israelin kansan herättämiseen. Number three. Ja kolmas. The scriptures say when the Jewish people are revived, it will again bring greater spiritual riches and revival to the nations. Eli Raamattu sanoo, että kun juutalainen kansa jälleen herää, niin se tuo hengellistä rikkautta koko maailmalle. And God will rejoice as he tabernacles with more and more of us, Jews and Gentiles together. Ja Jumala iloitsee siitä, kun hän saa majailla meidän keskuudessamme sekä juutalaisten että pakanakristittyjen. This is God's strategic plan. It has never changed. Ja se on Jumalan strateginen suunnitelma, joka ei ole koskaan muuttunut. And I want to encourage every one of you to be involved. Ja mä haluan rohkaista teitä jokaista olemaan siinä mukana. I want to share two more scriptures with you. Otetaan vielä 2 Raamatun paikkaa. 1 Corinthians 11:1 says, Ensimmäinen korintolaiskirje 11:1. follow my example the way I follow Christ. Paavali sanoi, että olkaa minun seuraajani, niin kuin minä olen Kristuksen seuraaja. This is the Apostle Paul, Eli tässä Paavali kehottaa seuraamaan the itseään. apostle to the Gentiles, Hän oli pakanoiden apostoli. a Jewish man who God gave the privilege of writing the majority of the New Testament writings. Juutalainen mies, jolle Jumala antoi etuoikeuden kirjoittaa suurimman osan Uudesta testamentista. He says, follow my example. Ja Paavali sanoi, että seuratkaa minun Follow esimerkkiäni, my way of life. minun elämäntapaani, Follow my teachings. minun opetuksiani, Follow my prayer life. minun rukouselämä. Paul, how do you pray for the Jewish people? Ja Paavali, kuinka rukoillaan juutalaisten He puolesta? tells us in Romans 10:1. Ja hän sanoo roomalaiskirjeen 10. Brothers, my heart's desire and prayer to God for the people of Israel is that they may be saved. Veljet, minä toivon sydämestäni ja rukoilen Jumalaa heidän puolestaan, että he pelastuisivat. It's good to pray for the peace of Jerusalem. On hyvä rukoilla rauhaa It's Jerusalemille. good to bless Israel. On hyvä siunata It's good Israelia. to help with humanitarian aid. Ja on hyvä viedä apua sinne. It's good to help with Aliyah. On hyvä auttaa aliaa I thank tekeviä God for all the juutalaisia. Finnish people that do this. Mä kiitän kaikista I suomalaisista, thank jotka God for tekevät all the sitä. believers around the world that do this. Ja kaikista uskovista ympäri But maailmaa, more jotka tekevät importantly sitä. than all of this, Mutta vielä tärkeämpää, keep doing this, jatkakaa sen but make tekemistä. sure you do what Paul
said, Mutta varmistakaa myös, että teette my sitä, mitä heart's Paavali sanoi. desire Eli minun sydämeni halu and prayer to God, ja rukoukseni Jumalalle. because of the love of God beating in me for his people and all people, Koska Jumalan rakkaus on minussa ja sykkii minun sydämessäni is hänen that the kansansa people of kohtaan. Israel will be saved. Mun haluni on, että israelilaiset pelastuvat. Every Christian should be praying this prayer. Ja jokaisen kristityn tulisi It should rukoilla be near the sitä. top of your prayer list. Se pitäisi olla siellä rukouslistan I etupäässä. remember doing a pastor's seminar in India. Muistan, kun mä olin pastorien seminaarissa Pastor Intiassa. Jerry gathered about 50-60 of his pastors. Siellä oli 50-60 pastoria koolla. And he was a wonderful man of God and still is. Ja tämä pastori Jerry oli upea And he Jumalan showed me, mies. Rabbi Stewart, look at my first prayer. Ja hän näytti minulle, että Rabbi Stewart, We katso, bless tässä on Israel. minun ensimmäinen rukoukseni. Me siunaamme Israelia. I said, Pastor Jerry, I thank God for that, but after this seminar, you're going to change your first prayer. Ja mä sanoin, että mä kiitän Jumalaa siitä, mutta tämän seminaarin jälkeen sä varmaan muutat sen ensimmäisen rukousaiheen. The next time I came back, Ja seuraavan kerran, kun Pastor mä Jerry palasin showed sinne, me, said, Rabbi Stewart, niin pastori Jerry näytti minulle look at my listansa. first prayer. Katso nyt minun ensimmäistä aihettani. We pray for the salvation of the people of Israel. Me number rukoilemme one. Israelin kansan pelastumista. I want to encourage everyone. Ja mä haluan rohkaista Be like jokaista. Pastor Jerry. Olkaa tämän pastorin Receive this kaltaisia strategic revelation ja ottakaa that vastaan is a tämä win, strateginen win, win, ilmestys. Ja siitä because it seuraa is tämä a part of nelinkertainen the strategic voitto, plan of God for the redemption of mankind. koska se on osa Jumalan strategista suunnitelmaa people of ihmiskunnan Israel, lunastamiseksi. The people of Finland, Eli Israelin kansa, the people of Suomen every kansa nation under ja jokaisen heaven. maan taivaan alla olevan kansa Hallelujah. In conclusion, kohdalla. Ja vielä päätökseksi. I want to share this one more mystery from Sukkot, from Yeshua and Sukkot. Ja vielä yksi lehtimajajuhlaa koskeva salaisuus. John chapter 7. Johanneksen 7. Yeshua, as a faithful Jew, was celebrating all the biblical feasts. Eli Jeesus oli tämmöinen uskollinen juutalainen ja hän juhli kaikkia juutalaisia juhlia, vietti niitä. And on Sukkot, Ja juuri Feast of Sukot-juhlan aikana, Tabernacles. lehtimajajuhlan aikana, we read this. me luemme tällä On tavalla. the last and greatest day of the feast, Yeshua stood and said in a loud voice, Juhlan viimeisenä suurena päivänä Jeesus nousi seisomaan ja "If huusi. anyone is thirsty, let him come to me and drink. Jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Whoever believes in me, as the scripture has said, streams of living water will flow from within him." Joka uskoo minuun, niin kuin Raamatussa sanotaan, hänen sisimmästään juoksevat elävän By veden this he virrat. meant the Spirit, Ja tämän hän sanoi who those hengestä, believed in him would later receive. jotka häneen uskovat tulisivat saamaan. You see, on this great day of the feast, Eli sinä suurena juhlapäivänä the Jewish people were praising God and rejoicing. juutalaiset ylistivät Jumalaa ja And there was a riemuistivat. special ceremony related to water. Ja siellä oli semmoinen erityinen seremonia, joka liittyi veteen. And they would cry out for the latter rains for their crops. Ja he rukoilivat ja huusivat, että tulisivat ne And syyssateet. they'd also cry out for the waters of salvation. Ja he myös huusivat niitä pelastuksen vesiä And tulemaan. this is when Yeshua stood up. Ja silloin Jeshua said, "If you're nousi really seisomaan thirsty for ja sanoi, salvation, että jos sä todella janoat pelastusta, come and drink freely, niin tule or I juomaan. will give you those waters." Minä annan sinulle sitä I want to vettä. invite everyone listening today. Ja mä haluan kutsua jokaista, joka tänään If you have kuuntelee. never received into your life the lover of your soul, Jos sinä et ole koskaan ottanut elämääsi vastaan sitä, he joka is the one who rakastaa sinun gave you life sieluasi. and who sustains your life. Hän on se, joka antoi sinulle elämän, joka pitää yllä sinun He is the elämääsi. one that will bring the Spirit of God into your life, the living waters. Ja hän on se, joka tuo Jumalan hengen sinun elämääsi, sen elävän veden sinun elämääsi. He is the one who died for your sin. Hän on se, joka kuoli sinun syntiesi You know tähden. what sin is. Sinä kyllä It's tiedät, breaking mitä God's synti on. commands. Se on Jumalan It's
doing käskyjen things that are rikkomista. not right. Se on sellaisten asioiden tekemistä, You jotka ei hurt ole yourself, oikein, you hurt others. joilla sä loukkaat But itseäsi God ja wants to toisia. forgive you and heal you. Mutta Jumala haluaa antaa sinulle Pray anteeksi ja with me now parantaa if you'd sinua. like to receive Yeshua Rukoile into your minun life. kanssani, jos sinä haluat Jeshuan If elämääsi. my words reflect your heart, just repeat Jos them. mun sanani heijastavat sitä, mitä on sinun sydämelläsi, niin toista ne. Dear God, Rakas Jumala, thank you for sending Jesus, Yeshua, to die for me. kiitos, että lähetit Jeesuksen, Jeshuan kuolemaan minun puolestani. You know me, Sinä tunnet minut and yet you love me. ja silti sinä rakastat minua. Thank you for loving me. Kiitos, että rakastat minua. I am sorry I have sinned against you. Olen pahoillani siitä, että olen tehnyt syntiä Forgive sinua me my vastaan. sins. Anna minulle synnit anteeksi Come into my life. ja tule elämääni. Take control. Ota se hallintaasi. Be my Lord. Ole minun Herrani. Thank you for dying for me. Kiitos, että kuolit I puolestani. believe you rose from the dead. Minä uskon, että sinä nousit I kuolleista receive you now. ja otan sinut vastaan elämääni. If you prayed this prayer, Jos rukoilit tällä tavalla, Bible says your sins are forgiven. niin Raamattu sanoo, että sinun syntisi on And you've annettu been born anteeksi. again into the kingdom of God. Ja sinä olet uudesti syntynyt Jumalan Get valtakuntaan. together with others that have this faith Hankkiudu yhteen toisten kanssa, joilla on Begin tämä reading the usko. Bible Ja ala lukea and grow Raamattua strong. ja kasva vahvaksi. God bless you. Jumala siunatkoon sinua. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtuukoon sinun tahtosi, maan päällä niin kuin taivaassa. Anna